Ota palloa. Hyi vittu, hyi. Sä oot yli joku solvi. Ei, oikealla kaksi, oikealla kaksi. Jäi. Tää reve, toppa reve. Reve 1 OP, reve jäi. Hiilatkaa. Mä jään tällä. Jäi, toi! Ulti 95. Missä ne on? Mä luulun, mä otan ammun. Jäi. Nice. Yksi jäi. Ässi crackki. Jäi. Hyi vittu. Yksi jäi. Toinen jäi. Mikä yksi jäi? Ja... Sano sit. Ässi jäi. Lykäs täs. Räkkäsin yksi revaa. Mikä kräkki? Tulee tuohon. Se on knokin takana. Pelaa knokin takana. Hyvin pelaa. Peissus. Joo. Et sä peisas kauas, niin pystyt sä... Missä sä oot? Vittu vai? Vika vasemmalla. Tossa on peissu. Vasemma. Mitä vittua? Missä vitus ne on? Mä en näe mitään. Maalta. Joo. Kas paskia aina. Toinen jengi. Kestää. 2 crackkiä. Tämä vois täppää. Hyi, kerran missä on Katsokaa totta. tätä tiimiä. Jahkaa tosi päälle. Yksi jäi. Rekki kata. Jäi kata. Toimitin ihan yksi Jäi kokonaan. Autolla. Rekki, yksi tosi meidän alla. Suoraan maalle. Vähän. Se on crackki siinä alla, oikein. Rekki. Milli. Tapan snore. Ota vitu. Hakkarit vaan ihan sama. Nice, tää sai brenni. Takantussa. Joo, se on se ässi. Mä oon 1 OP. Vitun nice shot. Vitun hyvä.